Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Ja tänään on aika puhua muodista. Tai ei kyllä välttämättä niinkään muodista, vaan ennemminkin mun omasta tyylistä ja pukeutumisesta. Ja vaatteista, joista mä tällä hetkellä tykkään. Ja tää on oikeesti semmonen asia, mitä mä oon tuonut jotenkin tosi vähän esille mun YouTube-kanavalla. Mutta samalla tää on myös semmonen asia, että ne ketkä seuraa mun blogia tai Instagramia, niin tietää. Nimittäin muoti ja vaatteet on oikeesti tosi isona osana mun elämää. Mä kuvaan jonkun verran muotia, mä tykkään pukeutua, kokeilla kaikkea crazyä ja ikuistaa omatasoni postauksiin Instagramiin, joka paikkaan. Ja mä rakastan vaatteita. Nyt viimeisen vuoden aikana mun oma tyyli on kokenut jotenkin ihan järjettömän muutoksen, ainakin mun mielestä. Ja mä oon innostunut jotenkin tosi paljon väreistä ja kuoseista ja menneistä aikakausista. Siis oikeasti joku 70-luku, 80-luku, 90-luku, niin kuin parasta ikinä. Ja yleensä ottaen semmosista vaatteista, jotka on oikeasti niin, niin rumia, että ne on sen takia siistejä. Ja mä tiedän, kaikki ei tätä niin kuin todellakaan ymmärrä, mutta mä tykkään tämmöisestä. Ja tämän takia mä oon tehnyt viime aikoina niin kuin kirppislöytöjä tämän pohjan ympärillä. Käynyt niinku mun iskän vaatekaapilla, etti jotain 90-luvun vaatteita ja kerännyt vaatekaappiini vaatteita, joita mä haluan nyt esitellä. Tää on tämmönen vähän niinku second hand haul tyyppinen video. Jos kiinnostaa nähdä, mitä kaikkia kirppislöytöjä ja muita asioita, vaatteita mun vaatekaappiin on tässä viimeisen varmaan niinku puolen vuoden sisällä eksynyt, niin jatka ihmeessä videon katteluun. Lähdetään liikkeelle yläosista, joita on oikeasti varmaan niin kuin 95% näistä kaikista vaatteista, mitä mulla tässä on. Sillä mä oon just semmonen ihminen, että mä en ikinä löydä alaosia, mä en ikinä löydä mitään housuja. Mä löydän vaan teepaitoja ja takkeja ja kaikkea muuta, mutta ehkä se on ihan fine. Ja ensimmäisenä esittelyssä on teepaita, jonka mä sain vähän aikaisemmin mun iskältä. Siis mä en oo ehtinyt tätä edes vielä käyttää, mutta kaikki randomeita tässä on se, että mä muistan tyyliin, kun mun iskä käytti tätä joskus, kun mä olin ihan pieni. Ja se on jotenkin vähän outoa, mutta niinku siistein teepaita ikinä. Ja mun mielestä siisteintä tässä tekee vielä se, että tässä on hihoissa reikiä. Tää on oikeesti niinku vanha, kulahtanut, iso, oudonvärinen, kömpelö, niinku kaikkea mahdollista. Ja sen takia tää on niinku mun mielestä just sairaan siisti. Tää ja mustat pillifarkut, niinku ihan 5/5. Toisena yläosana on kans teepaita, vai onko tää nyt tämmönen pikeepaita vai mikäli onkaan, joka on itse asiassa näkynyt parilla mun videolla jo. Ja tää löytyi Kuusamosta. Mä maksan tästä niinku huimat 60 senttiä. Aivan järjetön hinta, tiedän. Mutta tästä on tullut niinku aivan mun lempparipaita. Siis mä vaan tykkään tästä. Tässä lukee isolla Sport. Tää on aivan valtavan kokonen niinku XL-koko. Eli tää on niinku oikeesti iso päällä. Ja tää on vaan ihan supermukava. Niinku, en mä tiedä, mä tykkään tästä. Sitten kolmas ja viimeinen teepaita on harmaa teepaita, jos lukee pienellä tossa edessä. Werner Masajard Helsinki. Sanokaa niinku sinne päinkään oikein, mutta siis astetta paksumpi teepaita, joka on ihanan pitkä, ja sit selässä on niinku ehkä maailman siistein asia, nimittäin kuva sekä teksti. Shipbuilders Extreme Motor Gunboat Survival Competition 5/5 lausunta sekä Summer 2002. Niin kun, onko mitään siistimpää? Mä en oikeesti tiedä. Mun mielestä on vaan ihan järjettömän makea teepaita. Siinä on kaikki teepaidat ja sit on aika siirtyä takkeihin. Ja niin kun ensimmäisenä yksilö, joka ei varmasti jää keneltäkään huomaamatta. Siis oikeesti niin kun sinistä, keltaista, vaaleanpunasta. Mä löysin tän Kuusamosta kierrätyskeskukselta. Ja ehkä niinku siistein ikinä, vaikka ei ole vielä tullut käytettyykään. Tää on tämmönen vähän paksumpi takki. Ei nyt kuitenkaan mikään toppatakki, mutta takki kuin takki. Tulee varmasti käyttöön. Ja kelkkaa tää ja mustat pillifarkut. Niin kuin aivan 5/5. Toisena on takki, jonka ostaa mä mietin oikeesti niinku ikuisuuden kirppiksellä. Sillä, no suoraan sanottuna mun mielestä tää näyttää niinku nahkasohvalta. Ja mä mietin siellä pitkään, että tuleeko mun ikinä tämmöselle käyttöä. Mut koska hinta oli €50, niin pakkohan se oli ostaa. Ja mä kannoin tän kotiin. Ja tää oli hetken aikaa kotona käyttämättömänä. Kunnes mä otin tän käyttöön. Ja käytin vähän lisää. Ja vähän lisää. Ja niin kun aivan järjettömän ihana takki. Tää on lämmin. Tää on valtavan kokonen. Ja ei tarvitse niinku huolehtia yhtään mistään. Ihan superkiva. Ruskea nahkatakki. Tykkään. Siinä oli kaikki yläosat. Ja nyt viimeisenä mä haluan esitellä teille housut, joille on tullut naurettua. Ja joita ajatellessa mä oon oikeesti miettinyt silleen, että anteeksi Iren, mitä sä oot tekemässä? Ja kyseessä on siis verkkahousut. Pitkät karhun siniset verkkahousut. Ja
mä en ole käyttänyt niinku verkkohousuja varmaan 12 vuoteen. Mä päätin silloin 10-vuotiaana, että ei enää ikinä. Mähän en verkkohousuja päälleni pue. Ja tässä ne on suoraan isäni vaatekaapista. Mä en tiedä, onko se käyttänyt näitä. Mutta mä kun näin nää ekan kerran, niin pakko sanoa, että vähän naurattiin. Päätin silleen, että nyt ei voi tähän, mä en ryhdy. Mä otin nää kuitenkin kotiin. Mä en oo ihan hirveesti näitä käyttänyt, mut onhan nää nyt ihan sairaan siisti. Mä en tiedä mikä mussa on, mutta taitaa olla kuumetta tai jotakin, mutta näistä on nyt tykännyt. Joo, verkkohousut, Jere 21V, niin kuin mitä. Siinä oli kaikki meikäläisen suosikkivaatteet, mitä mä oon nyt viime aikoina löytänyt kirppiksiltä tai iskan vaatekaapista tai jostain muualta. Ja niin kuin huomasitte, niin ei ehkä ihan siitä perinteisemmästä päästää, mutta kuitenkin semmosia vaatteita, mistä mä tällä hetkellä tykkään. En mä ehkä ihan joka päivä noit pukis päälleni, mutta... Nyt olisi kiva tietää, mikä noista vaatteista oli sun suosikki, entä inhokki. Ja samalla olisi kiva tietää, että haluaisitteko te mahdollisesti jatkoa tämmöiselle videolle. Sitten jossain vaiheessa, kun tulee taas uusia kirppislöytöjä, kertokaa se alas. Ja sitten kai enää muuta kuin, että kiitos, että katsot videon. Muistakaa heittää taas peukkaa, jos tykkäsitte. Teltkaa kanavaa, jos tää on vielä tilannut. Ja alhaan löytyy kommenttiboksiin. Jatketaan hei siellä keskustelua. Ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on siihen asti. Moi!